Mutta kysytään teidän kommentteja ensimmäiseksi tähän Tapanilan tapaukseen tosiaan. Mikä oli ihan se ensimmäinen ajatus, joka tuli, kun kuulitte siitä, Kadar? No mä oon todella iloinen, että Yle on päättänyt tänään tehdä tämmöisen ohjelman tästä tärkeästä aiheesta ja ottanut mukaan todella fiksua maahanmuuttajataustaisia henkilöitä. Mutta valitettavasti tämä on myöskin ainoa rooli, mitä media yleensä tarjoaa meille. Että mä toivoisin, että pääsemme myös muihin ohjelmiin. Mä oon loistava kokki. Ja kerro sun tunnelmat siitä, kun kuulit tästä. Tarek. Mikäs kysymys? Hyvä keskustelu. Onko hereillä Me puhutaan nyt siis. Tiedetään, että Suomen jalkapallomaajoukkue ei ole kyllä hirveästi menestynyt. Ei oteta sitä mitään. Se on toinen ohjelma. Kyllä, mutta mä kyllä uskon, että seuraavan 10 vuoden vaalilähetyksiä, sitten tulee yksi pääsiäinenkin siihen väliin, niin me palataan sitten ruutuun tällä tiimillä 17. päivä. No niin joo, bla bla bla. Hyvää viikonloppua.